Morjesta vaan kaikille, se on Jarssi taas täällä ja tervetuloa mukaan maan tarinan pariin. Heti ensi alkuun varoitan, että mä olen tullut noin 3 tuntia, 4 tuntia sitten töistä kotiin ja mä nukuin tossa 2-3 tuntia, että mikä on aika väsynyt. Tällä hetkellä, mutta kun nyt tuli, mä ei tehdä näistä mitään, tuli tilaisuus kuvata tässä hetken aikaa näitä videoita, niin mun oli pakko tarttua siihen sen sijaan, että mä olisin nukkunut. Eli jos tulee vähän outoa juttua tai päätökset ei ole aina niin mahdollisesti parhaita, niin syytän siitä ihan sitä, että mikä näin nukkun niin huonosti. Mutta eikö se just äsken mainittu niinku, että tää sota olisi loppunut. No. Ehkä niin ei oo. Mun mielestä siinä oli lukevina, niin kyllä sanoin, se on saattanut mennä multa ihan ohi, mutta mä olin lukevinani, että ääntä. Ja kevyesti hiljemmalle, että kuulee myös meikäläisen ääntä. Niin mä olin lukevina, niin siinä lukee, että Provoke Japan. Arms Factory Sabotage, Civilian Factory Sabotage. Okei. Okay. Effective Selected Japan, vaan okei, no ei me ehkä nyt sitä tehdä vielä. Tosiaan mä olin lukevina nyt Espanjan sisässä sata loppuun, mutta ei se näkään loppunut. No mitä? No. Kai se tarkistaa se, mun mielestä siinä luki, että ne sisällissä sata loppu. Mä tein nopeasti vähän muistella, mitä kaikkea me tehdään. Kaikkea me ollaan tehty tässä tässä pelissä, koska siitä on hetki aikaa, kun mä oon myös kuvannut tätä, pahoittelut siitä niille, jotka on odottanut tätä peliä, tiedättekö, sillä pidemmän aikaa jo, että no, koska. Niin tässä nyt on, mutta tosiaan, niin kuin mä olen maininnut tuossa aikaisemminkin, niin mä olen ollut vähän kiireinen, mä olen ollut sairaan, mä olen ollut kiireinen ja töiden puolesta ja ihan senkin puolesta, että kevät on vihdoin koittanut Suomessa ja mun harrastukset ja muut alkaa, pyörii, kun kevät on alkanut. Niin. Senpä takia, meikäläisellä on vähän vähemmän aikaa YouTubettämiselle. Ja toisekseen silleen ei nyt ollut kauheata suurta hinkua ja innostustakaan tähän tubettamishommaan nyt hetken aikaa, mutta ehkä se löytyy taas se jyvä sieltä sitten taas. Approach the front. Two division sisään, for suppression vielä. Eli me ollaan Zhangziita vastaan menossa pian. Piankoin, ja se on tosi lämmintä, no ei enää. Taijuanin eli Shaanxin alueella sataa vettä aika paljon näköjään. Miten onko se jotenkin hirveästi vettä verrattuna normaaliin vai mikä siinä on, koska en usko, että sadekelin oikeasti nyt haittaa. Siis joo, ehkä lentokoneiden toiminta ja muuta haittaa, mutta nyt sotilaat pääsee vesisateessa eteenpäin, ellei ole tehty ihan sokerista. Ja Euroopassa nyt ei tapahdu mitään ihmeessä, mitä Saksa puuhaa. Czechoslovakia started border fortification project. Okay, eli näyttäisi vahvasti siltä, että tsekit ei aio suostua Saksan vaatimuksiin. Mikä on mukava, kun vähän tulee jotain vaihtelua. Vaihtelua niihin peleihin, niin se on aina parempi. Republic Spain. No, se on aika tasainen tilanne tällä hetkellä, mutta Frankolla on huomattavasti enemmän sotilaita, tehtaita, ja ne on menettänyt puolet vähemmän tyyliä sotilaita. Etiopia on kärsinyt 34 000 miehen tappelun, mutta silti se on ei ole lähelläkään itseasiassa antautumista vielä. Eli siinä saa Italia vältää jonkun verran. Pahoittelut tosiaan noista haukotteluista, kuten sanoin, niin
Niin, tota. Mikäli ne on vähän väsynyt. Me jää tutkailemaan noita vaan. Oletko se nyt taas Japanin puolelle siirtynyt? Jep. Herra, jonka nimeä en yritä edes mainita, niin tota. On taas vaihteeksi japanilaisten kätyrinä siellä. No pistä vähän lisää vauhtia, koska tää homma nyt ei etene tällä hetkellä hirveästi mihinkään suuntaan. Ennen kuin me saadaan syyhyä, eikä tässä Zhangxiin. Tosiaan pahoittelut siitä, että meikäläinen ehkä tuhoaa näitä nimiä jonkun verran tässä tämän pelisarjan aikana, pelisessioiden aikana, koska mä en tosiaan osaa lausua aasialaisia nimiä ja että niin kuin ne kuuluisi lausua, niin silläpä sitten. Ne tulee hyvin luultavasti väärin lausuttua, mutta ei se mitään. Ehkä me selvitään siitä. No kuitenkin edes sinne päin, että ne ei oo että ne ei oo toivottavasti ihan miten sattuu. Mutta muutama päivä enää, niin sen jälkeen Zhangzi, sä olet meidän Taijuan. Murtuu ja sinä herra Zhangzishan, sekin Warlord, kyllä se kun sotapäällikkö. Niin Zhangzista tulee osa kommunistista Kiinaa, Chinese Soviet Republic. Noin. We are no longer defeated. Oh yeah, hyvä. No recovering from long march. Organized West Expedition. No mä taluisin tän ensin. Okei. Grand Northwest Union Proposal, laitetaan se. Mitä me ollaan muutenkin tekemässä. Ja nyt me tehdään se. Annex Sent. Noin. Teillä ei oo ees sotilaat, te voitte marssia suoraan sinne. Miksi te ootte siellä? No, ihan sama. Tää pitäis olla ihan niinku sellainen helppo homma. Ei mitään niinku haastetta pitäis olla. Huon pitäis olla, mutta kaikki on mahdollista. Zhangzi saattaa yllättää. Mä epäilen, että pitäis päättyä tän sodan taistelun, tän lyhyen sodan ehkä silleen niinku nopeesti, ettei hirveästi tappioita kärsitä. Hope so. Eikö täällä yhtään? Täällä on 3 divisioonaa. Missä ne on? Te voitte jo marssia ihan sinne asti. Ihan sinne asti. Mä en nimittäin tiedä, mihin ne on mennyt piiloon ne. Zhangzin sotilaat, koska niitä ei näy yhtään missään. Ne on pääkaupungissa, dammit. No meidän täytyy koukata joka puolelta. Joka puolelta sinne ja Onks tää vuoristoa, jep. Ja extremely hot, eli tosi lämmintä on vielä. Ovelaa. Yksi division on jätetty hienosti vartioimaan tonne. No, ettei tarvi mennä sen joen, sitten jokea pidemmälle. Sieltä löytyy toinen division. Tiedä mihin se on matkalla. Okei, eli nyt ne siirtyy tonne. Me isketään heidän tyhmyytensä. Sinä, Bubingxi 115. 115 Bubingxi, mä en tiedä miten se päivä lausutaan tai miten se sanotaan. No te voitte pysyä siellä, ei teitä tarvita. Niin, ne luovutti nyt ton pääkaupungin tosta noin. Kun se otetaan, niin sen jälkeen me voitetaan. Koska sä oot perillä? Se on menee ikuisuus. Mene sinäkin nyt sinne. Noin.
tämä hyökkäys maksaa meille ehkä hieman miehiä, mutta meidän pidettävä ne kiireisinä. Okei, teidän uusi pääkaupunki on täällä vai? Mut sen ei pitäis... Ah, dammit. Dammit! Te jatkatte nyt sitten siitä vaan suoraan ylöspäin. Te voitte hyökätä sinne ja nujertaa sen yhden divisioonan, niin saadaan se pois. Tosin... Jep. Vihdoin hyökkäys tuottaa tulosta. Tää sota... On jotenkin vaikea olla, vaikka tota... Vaikka tän ei pitäisi todellakaan olla vaikea. Mikä tää on? Aavikko. Et ei taida tulla... Te voitte aloittaa hyökkäyksen sinne. Ja hyökkää, että saan aikaan sieltä sivusta, niin... Mistä näet, ei... Tän sodassa ei pitäisi olla hirveästi tappia. Mä oon mennyt 8 miestä ja saankin sen 48, eli... Ei näis yhtiö tosiaan hirveesti tiedättekö ukkoja niinku pyöri. Ei ihan hirveen montaa niinku miestä ole tappioissa tullut kummallekaan puolelle. Voiko se pitää paikkaansa? Johdatkaa tonne päin. Soviet reject. This alliance rejected the proposal stating we should work with the Kuomintang instead to fight against them. Follow the order. Selvä on, Papa Stalin. Me tehdään niinku sä haluut. Tehdään niinku Stalin haluaa. Muuta me ei voida noita nyt tehdä oikein. Boost morale, stability and division. Ehkä me otetaan se, voidaan se boost tätä moraalia vähän sillä aikaa, kun tää sota nyt tuntuu jatkuva edelleen. God damn it. Marssit siitä läpi nyt. Ne pitäis olla nyt oikeastaan taputeltu jo. Surrender please. Surrender please. Te voi voittaa tätä, vaikka meidän hyökkäykset näihin paikkoihin niin ei tuota ihan hirveitä tulosta. Mutta tota, nyt 140 meidän miestä on kuollut. No niin. Sensei, take all stages, and turn, done. Noin. 1000 asetta saatiin. Sitten me pari uutta divisioonaa kyllä. Saatiinko me pari uutta divisioonaakin? Näköjään. Dong Zheng Juan Jun ja Dong Zheng Jun. Noin. Mä luulen, että meidän seuraava isku tulee olemaan... Xipei Zhanmaan, joten voitte asettautua sinne asemiin. Hienoa. Homma etenee. Meillä on pulaa kivääreistä edelleen. Meillä on manpoweri nyt kyllä jonkun verran. Meillä puuttuu kivääreitä edelleen. Tarvitaan Stalinin apua. Nyt meillä on muutama tehdas. Pari tehdasta sentään tuottamassa aseita. Boost morale seuraavaksi. Sitten basic machine tools. Corner no more. Red Army 1 survived the stage of what seems like hopelessness. But since the long march several years back to die. Okay. Eli Mao... Ei enää Cornered Fox, eli se, mä en varma, onko se liittyykö se sotilastaitoihin vai... Particle Connected Cautious. Okei. Okay. Sulla oli Infantry Officer ja Mountaineer, okei. Okay. Olympialaiset. Olympialaisetkin. Tulitte aika paljon turpaa ilmeisesti. Niin, te olette varmaan niitä muuten joukkoja, mitä me saatiin.
Ei ihme. Ihmekös tuo. Mutta mä luulen, että me ruvetaan tätä episodia laittamaan pakettiin pikkuhiljaa tässä. Kiitos, että olitte mukana taas. Ja vähän päästiin taas eteenpäin, takaisin oikeastaan siihen pisteeseen, missä me oltiin ennen kuin tämä peli päätti mennä sieltä ja niin edelleen. Mutta meikäläinen on Jarsi tosiaan, kiitos, että olitte mukana ja kiitos, että olette jaksaneet odottaa. Muistakaa myös tilata kanava, jos ette ole vielä sitä tehneet. Videoita on tulossa lisää, joten no big deal, ei hätää, kaikki järjestyy ja niin edelleen. Se on tältä erää, moro moi!